Meille tulee tänne islamin tuntija Jukka-Pekka Raakkonen, joka kertoo meille islamin poliittisesta luonteesta ja miten se vaikuttaa Suomeen ja suomalaisiin. Ole hyvä, Jukka-Pekka. No niin, mun tarkoitus on puhua tänään lyhyesti teille islamista, kertoa semmoisia asioita, mitä te harvoin kuulette meidän omasta mediasta. Siellä ei paljon puhuta siitä, mitä islam todellisuudessa on. Me voidaan kuulla monesti jotain mielipiteitä. Ja mullakin tänään oli tarkoitus tässä, että esitellään, mutta että mä tuun kertomaan oman näkemykseni. Mutta tämä missään tapauksessa ei ole mun oma näkemys. Liian paljon on semmoisia mielipiteitä, jotka perustuu siihen, että ihmiset kertoo sitä omaa mielipidettään islamista, mutta nyt on tarkoitus puhua puhtaasti faktoista. On olemassa tämmöinen tiedemies Jenkeissä, 43 vuotta tutkinut islamia ja pohtinut sitä, että voidaanko islamia analysoida ja tutkia niin, että ei sekoiteta siihen mielipiteitä, vaan tuodaan oikeastaan vaan se, mitä löytyy islamin omista kirjoituksista. Ja totesi, että kyllä se on mahdollista. Sieltä löytyy ensinnäkin sieltä löytyy tämmöinen yhteinen ajatus koko islamin kaikista, kaikki muslimit maailmassa tunnustaa sen oman uskon tunnustuksensa, joka on se, että ei ole muita jumalia kuin Allah ja Muhammed hänen profeettansa. Ja siihen oikeastaan sisältyy se avain, että millä tavalla islamiin tulee tutustua. Muhammed on se avain ja se on se tärkeä, ihmiset ei monestikaan lue siitä eikä tunne, että millainen henkilö Muhammed oli. Ja tämä on se, millä tavalla meitä hämätään, että meille annetaan Koranin jakeita. Korani ensinnäkin, mä luin sen tuossa joku aika sitten kannesta kanteen, ajattelin, että täytyy lukea se nyt silleen kerralla. Ja monella varmaan sen käsitys, että Korani on joku iso opus tai tämmöinen valtava teos. Ja se on yllättävää, että kuinka moni on tiennyt, että se lukee yhdessä viikonlopussa. Istuu alas ja alkaa lukemaan niitä suuria, mitä siellä on, niin se on yksi viikonloppu, niin se on luettu. Se on vain 10% Raamatun teksteistä niin kuin kooltansa. Ja se on tämmöinen jaettu tämmöisiin suurakirjoihin, jotka on pituusjärjestyksessä. Sekin on aivan älytön niin kuin jaottelu siinä, että koska tämä on aikajärjestys, on tosi tärkeä tietää, että mihin kontekstiin mikäkin tässä suuran ja Koranin jakeista kuuluu, niin se on jaettu vain tämmöisiin pituusjärjestykseen laitettu nämä suurat. No, luin niitä, sain tosi pahan päänsäryn siitä lukiessa, niin se on oikeasti niin kovaa tämmöistä toistoa. Siinä vaan toistetaan samoja asioita ja uhkaillaan ihmistä, että jos et usko, mitä Muhammed sanoi, niin sulla käy huonosti tässä ajassa ja tulevassa ajassa ja koko ajan tätä samaa uudelleen ja uudelleen. Ja se on tosi rankka niin kuin kokemuksena lukea sitä jatkuvasti sitä samaa toistoa. Sen voisi oikeasti printata ehkä jollekin 20 sivulle sen koko Koranin, niin sen itse asian, mitä sieltä tulee. No siellä on tämmöisiä jakeita. Mä voin lukea ihan malliksi täältä, mitkä on niin kuin niitä jakeita. Mä poimin siinä matkan varrella niitä, että mitä siellä sanotaan. Nämä on tietysti poimintoja, mutta mä kohta kerron, että nämä on oikeasti hyviä poimintoja. He toivoisivat, että te tulisitte uskottomiksi, aivan kuin he itse ovat, ja siten heidän kaltaisikseen. Älkää ottako itsellenne ystäviä heidän joukostaan. Ja sitten se jatkuu, ottakaa heidät kiinni ja surmatkaa, missä heidät kohtaattekin. Älkää ottako itsellenne suojelijaa ja auttajaa heidän joukostaan. Tämmöisiä opinkappaleita, miten tämmöinen joukko, joka uskoo näihin, niin voi sopeutua tänne meidän arvomaailmaan, ei mitenkään. Jolleivat he pysy loitolla, elleivät tarjoa teille rauhaa ja laske aseitaan, niin ottakaa heidät kiinni ja surmatkaa, missä hyvänsä heidät kohtaattekin, sillä näiden suhteen olemme antaneet teille täyden vallan. Älkää hellittäkö uskottomien taka-ajoa. Ainoa palkka niille, jotka sotivat Allahia ja hänen lähettilästään vastaan sekä levittävät turmiota maassa, on, että heidät tapetaan ja ristiinnaulitaan tai heidän kätensä ja jalkansa hakataan poikki eri puolilta ristiin tai heidät karkoitetaan maasta. Sellainen on heidän häväistyksensä tässä elämässä ja tulevassa heille on kauhea kuritus. Varkailta taasen, olkoipa mies tai naispuolisia, leikatkaa kädet. Se on palkka heidän omista teoistaan ja muita varoittava kuritus Allahilta. Te, jotka uskotte, älkää lyöttäytykö juutalaisten ja kristittyjen ystäviksi. He ovat ystäviä vain toisilleen ja joka ottaa heidät liittolaisekseen on yksi heistä. Miten tämmöinen henkilö voi sopeutua tänne? Herrasi sanat ovat täydellisiä totuudessa ja oikeudessa, kukaan ei voi hänen sanojaan muuttaa. Hän on kaikki kuuleva, kaikki tietävä. Siis tässäkin on tärkeää ymmärtää tämä, että kun jotkut sanoo, että voi tulla tämmöinen islamin reformaatio, että voidaan muuttaa jollain tavalla
paremmin tänne sopivaksi islamia. Se ei ole mahdollista. Tämä on yksinkertaisesti nämä jakeet, jotka täällä on, niin nämä on muuttumattomia. Kukaan ei voi niitä muuttaa. Korani on universaali, muuttumaton, pysyvä totuus islamilaisille. Sellainen reformaatio on ihan turhaa unelmointia. Täytän pian uskottomien sydämet pelolla, silloin hakatkaa poikki heidän kaulansa ja heidän kaikki sormensa. No tämä jatkuu. Näitä on ihan rajattoman paljon tämmöisiä jakeita täällä. Ja nämä on muuttumatonta islamia. Ja nyt meidän täytyy ymmärtää se, että kun meille aina esitellään, että siellä on myös tämmöisiä rauhanomaisia jakeita, niin meidän täytyy tuntea islamin historia, miten islam syntyi. Se ei syntynyt mitenkään tyhjästä, vaan Muhammed eli siellä ensin Mekassa ja 13 vuotta rakensi siis tämmöistä uskoa, mikä perustui tämmöiseen perinnäistietoihin, raamattuun, juutalaisuuteen, kristinuskoon. Siellä alueella vaikutti zarathustralaisia ja muita pakanauskontoja. Näistä Muhammed ihan selvästikään ei itse osannut lukea näistä kirjoituksista päätellen, eikä ehkä kirjoittaa. Hän on niistä kuullut ja sitten omin sanoin kertonut ja toistanut ja siitä kasannut tämmöisen uskonnon nimeltä islam. Ja tämä oli niin huono tuote, tämä islam aluksi, että 13 vuotta Muhammed saarnas siellä alueella islamia ja sai vain 150 asiakasta. Kuvitelkaa, 13 vuotta tätä uhkailua ja saarnaamista ja vain 150 muslimia. Mutta sitten tapahtui se tilanne, että siellä ihmiset hermostui lopulta siihen Muhammedin jatkuvaan. Hän pilkkasi kaikkia paikalla olevia muita ihmisiä, muiden uskontoja. Hän sitten lopulta käytännössä häädettiin sieltä Mekasta ulos ja hän sitten siirtyi tänne Medinaan. Ja ymmärsi, että tämä islamin uskontona ei toimi. Et nyt täytyy jotain muuta keksiä. Ja hän rupesi näitä kamelikaravaaneja ryöstämään ja muutti tätä ideologiaa niin, että kun luetaan, mitä Medinassa Muhammed kirjoittaa, niin silloin alkaa tulla tämä jihad. Eli sieltä tämmöinen, mikä ei ole mikään kamppailu, siis kun nyt islamilaiset imamit yrittää väittää, että se on jotain sisäistä kamppailua tai tämmöistä uskon kilvotusta tai jotain muuta, niin se ei ole sitä, vaan kun me katsotaan, mitä Muhammed teki. Muhammed on Koranin 91 jakeen mukaan, siellä on 91 kertaa toistettu sama idea, että Muhammed on täydellinen prototyyppi, täydellinen esimerkki. Kaikki, mitä Muhammed puhuu tai tekee, on täydellistä. Eli Allah haluaa, että jokainen muslimi on niin kuin Muhammed. No, silloin meidän pitää todella tietää, mitä Muhammed teki. Ja Muhammed oli ryöstäjä, raiskaaja. Hän meni naimisiin 6-vuotiaana ystävänsä lapsen kanssa. Siis oli yli 50-vuotias itse ja otti 6-vuotiaan lapsen vaimokseen ja seksuaalisesti hänen kanssaan olla 9-vuotiaana, me sanotaan sitä pedofiiliaksi täällä. Hän kidutti ihmisiä, raiskas, salli omilta sotaherroiltaan raiskaukset, kehotti niihin. Siis tämmöinen henkilö oli Muhammed. Mä voin kertoa tämmöisen, mitä eräs ex-muslimi sanoo Muhammedista. Hän lupasi itse asiassa $50,000 imaamille tai muslimin tuntijalle, joka tulee, tai islamin tuntijalle, joka tulee sanomaan, että tämä ei perustu islamin omiin kirjoituksiin. Muhammed on narsisti, pedofiili, massamurhaaja, terroristi, naisten vihaaja, seksuaalisesti häiriintynyt, kulttijohtaja, mielipuoli, raiskaaja, kiduttaja, salamurhaaja ja ryöstäjä. Siis Ali Sina-niminen ex-muslimi sanoi näin ja tarjosi 50,000 ensimmäiselle ihmiselle, joka tulee kumoamaan islamin omiin kirjoituksiin perustuen tämän väitteen. Ei tullut kukaan. Tätä ei pystynyt kukaan kumoamaan. No, islamissa on tämmöinen käsite kuin kafir. Meidän täytyy muistaa se, että, tai huomata se, että kafir tarkoittaa siis tämmöistä uskotonta. Se on monijumalainen tai uskoton tai mikä tahansa termi siellä Koranissa sille onkin. Niin se ei ole mikään tämmöinen neutraali termi, vaan se on, siihen liittyy tämmöinen ajatus siitä, että se on inhottava, niin kuin puhuttiin täällä, että me ollaan tämän dimmejä. Eli jos olet kafir, niin sä oot kaikista alin elämänmuoto, mitä islam tuntee. Se on jotain inhottavaa ja se on semmoinen, että kafireita, eli meitä, jotka ei uskota Muhammedin olevan profeetta, niin meitä saa huijata, meille saa valehdella, pettää, meitä saa kiduttaa, meitä saa ottaa orjiksi, meitä saa tappaa. Kaikki tämä on luvallista niille, jotka on kafireita, eli meille. Ja yllättävää kyllä, niin Koranista siis 64% on omistettu meille. 64% Koranista koskee sitä, että mitä meille tulee tehdä. Se on pakkomielteenomaisesti Muhammed toistaa sitä, että mikä on se meidän kohtalo tässä ajassa ja tulevassa ajassa. Sira,
joka on siis Muhammedin elämänkerta. Tämä on nyt tärkeä se, että lukekaa Sira. Se on Sirat. On tämä Muhammedin elämänkerta, sitten voisi olla sellainen tiivistelmä, ei tarvitse lukea sitä koko kirjaa. Siis tämä islam koostuu siis Koranista, joka on 14%, Sirat, joka on 26%, ja sitten Haditit, jotka on 60%. Se on se trilogia, ja siitä koostuu islamin oppi. Ja nämä Haditit ja Sira kertoo sen, mitä Muhammed teki. Ja siitä saa sellaisen hyvän tiivistelmän esimerkiksi sellaiselta kuin politicalislam.com. Se on tämmöinen... Tämä Bill Warner, joka on tutkinut islamiin, on koonnut sinne erittäin hyvin ja tehnyt sellaisia lyhyitä kirjoituksia. Että ei tarvitse lukea sitä koko islamin kirjaa, vaan sä voit ottaa suoraan sen lyhennelmän siitä ja siitä saat kaiken olennaisen tiedon. Ja siinä on suoraan viittaukset niihin alkuperäisiin kirjoituksiin, jolloin sä voit varmistaa, että siellä ei mitään omaa sepustusta seassa, vaan se on puhtaasti kirjoittu islamin omiin kirjoituksiin perustuen. Se on erittäin opettavainen. Siinä näkyy se, että millainen persona Muhammed oli ja miten se väkivalloin alisti muut omaa tahtoonsa. Ja kolme näkökulmaa islamiin. Tämä on semmoinen, kun me nähdään, mä voin ottaa semmoisen esimerkin siitä, mutta kolme näkökulmaa siis on nämä muslimit, jotka uskoo Allahin olevan profeetta. Sitten on me kafirit, jotka ei uskota, että Allah on, tai Muhammed on profeetta. Sitten on dimmit, siis, joka tuli tässä Ingridin puheessa. Eli dimmit on tämmöinen alistunut joukko, mitä meillä edustaa esimerkiksi monet vasemmistolaiset. Ja siihen liittyy se ajatus, että ei haluta loukata millään tavalla islamia. Ja aina kun islam on tehnyt jotain, terroritekoja ja muita, niin niitä ei tuomita millään tavalla, vaan aina nostaa esille se ajatus, että kyllä muutkin kulttuurit on tehnyt ja kaikilla, tämä on yksi tapahtuma vaan historiassa. No täällä Sira-kirjassa Muhammedin elämänkerrassa kerrotaan tapahtuma muun muassa siitä, kun Muhammed oli Mekassa, hänen vierellään istui Aisha-vaimo 12-vuotiaana ja hän päätti siinä ja oli päättänyt, että teurastaa 800 juutalaista. Kaikilta mestattiin, katkaistiin kaula ja mestattiin siinä, Aisha vaimo istui vieressä. Koko päivän jatkui tämä mestaus. Niin nyt me voidaan sitten ajatella, ja siitäkin syynä oli siis se, että nämä juutalaiset Medinassa oli kieltäytynyt uskomasta, että Muhammed on Allahin profeetta. Ei mitään muuta, ei minkään näistä hyökkäystä eikä mitään väkivaltaa, vaan se riitti, että he ei uskonut, mitä Muhammed sanoo, niin siitä seuraus oli... että 800 juutalaista, koko se ryhmä tapettiin siinä. No, muslimien mielestä tämä on siis ehdottoman tärkeä, välttämätön rangaistus, koska näin kapitaalirikokseen oli syyllistytty, eli haukuttu, tai ei ollut uskottu Muhammedia profeetaksi. Ja tämä pätee siis tänäänkin, koska Muhammed toimi näin. Se on tänä päivänä malli todellisille muslimeille ympäri maailman. Kaikki mitä Muhammed teki silloin, niin se pätee mallina myös tänään kaikille muhammedtilaisille. Sitten on kafirit. Meidän mielestä on todella iso rikos. Me nähdään se tämmöisenä etnisenä puhdistuksena ja todella niin kuin julmana pahuuden muotona. Me pystytään tuomitsemaan se äärimmäisenä pahuutena. Mutta sitten on tämä dimmit, joka on se vaikea ryhmä meillä, jotka aina ajattelee sen, että tämä oli vain nyt yksi tapahtuma. Että näitähän sattuu. Tämä on historiassa aina sattunut, mutta ne unohtaa sen, että tämä ei ole mikä tahansa tapahtuma. Ja islamissa tämä kuuluu siihen oppiin. Tämä kuuluu islamin doktriiniin ja se on toistunut siitä lähtien. Me nähdään se, että Islamic State tekee tätä tänäkin päivänä ja se oli toimittajan telotus suorassa lähetyksessä tai nauhoitettuna, niin se oli yksi vaan esimerkki siitä, että jatkuu edelleen. Ei se ole mihinkään loppunut. Jihad on kestänyt 1400 vuotta. Että siinä mielessä nämä poliittiset kuviot Amerikan ja muiden osalta, niin ne on tullut paljon myöhemmin, että jihad on alkanut jo 1400 vuotta sitten. Silloin islam alkoi omalla alueellaan väkivalloin toisia ihmisiä murhaamalla ottaa tilaa itselleen ja se on jatkunut siitä lähtien. Siinä ei ollut kuin 120 vuotta koko 1400 vuoden historiassa semmoista, jotka voidaan ajatella, että silloin jihad on ollut vaimennettu ja se ei ole niin vaikuttanut, mutta koko muu osa siitä ajasta on ollut murhaa. Islamin kasvu siis 13 vuotta, 150 muslimia, sitten 9 vuoden jihad. Joka 7. viikko oli keskimäärin joku isku tai sota jossain. Ja sitten islamin dualismi. Tämä on tärkeää muistaa. Islamissa on dualismi käsitys siitä, että samaan aikaan tämmöinen rauhanomainen jae on totta, kun sitten tämmöinen
väkivaltaan kehottava jae. Meille se länsimaissa on selvää, että kaksi tämmöistä loogisesti ristiriidassa olevaa väidettä, niin vaan jompikumpi on totta, mutta islamilaiset kysyy, että no, kumpi on totta, että saako ihmisiä murhata vai eikö saa, niin vastaus on kyllä. Molemmat käy silloin, kun islam on alistetussa asemassa itse, ei niillä ole ylivoimaa, niin silloin he poimii näitä rauhanomaisia jakeita, yrittää ihmisille tuoda tämmöisenä uskontona samalla kuin Muhammed teki. Ja sen jälkeen, kun he saavat valtaa poliittisesti, niin sen jälkeen alkaa tämmöinen tämän sharian tuominen, eli vaaditaan itselle oikeuksia, vaaditaan rukousaikoja työpaikoilla, vaaditaan omaa ruokavalioa. Se on harmittomalta tuntuvaa aluksi, mutta se on sitä sharian toimeenpanoa täällä. Se on sitä alistamista, se alkaa siitä, ja sen jälkeen kun pikkuhiljaa tilanne on se, että he katsoo, että heillä on nyt tarpeeksi valtaa, niin silloin alkaa se jihadin, miekan jihad. Jihadia on siis neljä eri lajia, eli on miekan jihad, joka on tämä suoraan tämmöinen väkivaltainen hyökkäys. Sitten on tämmöinen mellakointi, jota me nähdään jatkuvasti. Sitten on rahan jihad ja sitten on puheen jihad. Kaikki näitä muotoja me nähdään islamista. Jihadin body countti tällä hetkellä, kuinka paljon on ihmisiä tapettu, kuinka moni tietää, kuinka paljon jihad on tappanut tähän mennessä ihmisiä. Enemmän joo. Se on jännä, että kukaan muu ei varmaan aikaisemmin ollut laskenut kuin Bill Warner sitä, että 270 miljoonaa ihmistä on jihad tähän mennessä tappanut. Siihen kuuluu siis 60 miljoonaa kristittyä, 10 miljoonaa buddhalaista, 80 miljoonaa hindua ja sitten 120 miljoonaa afrikkalaista. Tämä on islam, jota me ollaan tuomassa tänne meidän maahan. Tagia. Kuinka moni on kuullut tämmöisen termin kuin tagia? Aivan. Se on valehtelu vääräuskoiselle ja se lähti sieltä Medinasta. Siellä Muhammedia oli taas loukattu pahasti, oli joku sanonut kehittänyt hänestä pahoja runoja, jotka pilkkasivat hänen politiikkaansa, niin tämä henkilö piti tietysti tappaa, jolloin hän palkkasi tämmöisen tai pyysi, että kuka voisi tappaa hänet puolestaan, ja yksi muslimi sanoi, että minä voin tehdä sen. Sitten kun ei mitään tapahtunut, niin Muhammed kysyi, että no mikä maksaa, että miksei tämä jo tapettu tämä pilkkaaja. Tämä sitten sanoi, että no kun pitäisi valehdella. No sitten Muhammed sanoi, no sä oot vapaa, sä saat tämän asian eteen, saat valehdella. Ja silloin kun kyseessä on jihad ja Allahin tahdon eteenpäin vieminen, silloin valehtelu on sallittu. Ja tästä tämä tagia alkoi ja se on siitä lähtien islamin opissa ollut tämmöinen erittäin tärkeä osa sitä. Eli petetään vääräuskoisia jopa niin pitkälle, että siinä on taustalla tämmöinen salamurha. Sitten marttyyrit. Se on ainut tapa islamissa, josta voit olla varma, että islamin uskon mukaan pääset taivaaseen. Ainut tapa kuolla marttyyrina sodassa. Kaikki muu on semmoista epävarmaa, oletko tehnyt tarpeeksi hyviä tekoja verrattuna pahoihin tekoihin. Tämä on yksi keino, millä islamilaiset imaamit sitten orjuttaa ja kiristää myöskin näitä, jotka on antanut elämässään paljon almuja ja on rukoilleet ajallaan ja muuta, mutta sitten kun tulee se tilanne, että on epävarma siitä pelastuksesta, niin monille tämä on tämä marttyyrius on sitten se ainut keino olla varma siitä, että pelastuu. Tämä on todella vaarallinen oppi. Kannattaa käydä katsoa semmoinen saitti, mä tuosta lyhyesti vielä loppuun sanon tänne, että tämmöinen thereligionofpeace.com. Siellä käydään koko ajan, laskuri laskee näitä jihadiskuja. Ja tänään mä katsoin, mitä viimeksi oli lukema siellä, niin 27 993 tappavaa jihadiskua siis tämän 9-11 jälkeen. Ja nyt viimeisen 30 päivän aikana oli 136 jihadiskua, 1033 kuollutta, 2154 haavoittunutta, 22 itsemurhapommia, ja ne on tapahtunut 24 maassa. Et aika uskomattoman vähän me kuullaan tästä, kuinka paljon tämä jihad jatkuvasti tulee. Tämä bodycountti vaan kasvaa koko ajan. Mitä tapahtuu, kun islam tunkeutuu maahanmuuton mukana? Alkaa se korroosio, eli se vähittäinen sharia-lain tuputus. Ja vihdoin jossain vaiheessa päästään siihen, että me ollaan nähty historiasta Turkki, koko Pohjois-Afrikka, Egypti, Libanon, Syyria. Kaikki oli kristittyjä maita. Islamille ei ole mikään kiire. Islam tulee ja pikkuhiljaa rupeaa ottaa sitä valtaansa. Ja esimerkiksi Turkki oli 1300-luvulla täysin kristitty maa. Siitä on kulunut satoja vuosia. Islam ei koskaan anna periksi. Ne koko ajan vaan valtaa sitä omaa alansa. Ja sen jälkeen, kun muut on tämmöisessä dimmiasemassa, niin muut
vääräuskoiset pikkuhiljaa joutuu väistymään. Ja tällä hetkellä Turkki on 99,3% muslimimaa. Siellä ei ole muita käytännössä. Kaikki muut on niin ahtaalla, että ei siellä voi kukaan muu toisinajattelija enää elää käytännössä. Ja tämä ongelma, mikä tässä on, islam haluaa voittaa, ja tämä länsimainen tämmöinen kiltteys ja tämmöinen vasemmistoajattelu on sitä, että me jotenkin yritetään pelata jotain tasapeliä. Ja jokainen ymmärtää sen, mitä urheilussa ja missä muussakin tapahtuu. Jos toinen pyrkii raivonvallalla voittoa ja toinen yrittää pelata tasapeliä, niin me hävitään siinä. Ja se on nyt meillä semmoinen oppimisen paikka, että meillä oikeasti me ollaan nyt tämmöisen valinnan edessä, niin kuin Ingrid tuossa puheessa sanoi, että me ollaan joko me herätään nyt toimimaan, kerätään rivimme yhteen ja ymmärretään, että meillä on jotain, mitä puolustaa täällä, tai sitten me ollaan kohta dimmejä ja meidät ajetaan täältä, joko me tapetaan tai jotkut alistuu, mutta kääntyy islamiin tai loput on pakolaisina. Miksi vasemmisto ja islam on liittoutunut yhteen? Siinä on sellainen kysymys, että vasemmisto on pitkään jo ajanut alas tätä meidän yhteiskuntaa. Jollain tavalla vasemmisto ei näe säilyttämisen arvoiseksi tätä meidän yhteiskuntaa ja meidän arvomaailmaa. Ne on ajanut perheinstituution alas muuttamalla avioliittolakeja. Ne on ajanut tämän rajat pois ja maahanmuuttoa niin paljon kuin mahdollista, että meidän tämmöinen kansallisvaltio, itsenäinen kansallisvaltio häviää. Ja sitten meidän kristilliset, juutalaiskristilliset arvot, johon me ollaan perustettu meidän koko yhteiskunta ja lainsäädäntö, ja mihin meidän taju oikeudenmukaisuudesta perustuu, niin sitä on ajettu alas. Ja tämä on semmoinen, että jos me ei ymmärretä sitä nousta nyt yhdessä puolustamaan näitä kaikkia, niin me hävitään tämä kamppailu, ja me ollaan silloin Suome ei kohta enää ole. Ja tässä lainaan Marko Hamilo, joka tuolla yleisössäkin istuu. Me emme tätä kulttuurisotaa aloittaneet, mutta käydään se ja voitetaan se.